johtamisen vaikuttamiskeinot on entistä enemmän viestintää. Aikanaan se oli määräilyä, nyt se on sitten enemmän houkuttelua, suostuttelua, innostamista. Johtaminen on oikeastaan suunnan näyttämistä ja tämmöisenä epävarmana aikana niin musta tuntuu, että entistä enemmän tarvitaan sitä, että joku onnistuu palauttamaan meidän uskon siihen, että kaikella tällä on merkitys, meillä on joku suunta. Suomalaisilla yritysjohtajilla ehkä se isoin akilleen kantapää on se, että tunne puuttuu. Luotetaan siihen, että tosi ammattilainen menee aina ja vain asia edellä. Ja jos joku kyseenalaistaa, siihen vastataan tuomalla lisää asiaa. Reijo Karhinen on suhteellisen konservatiivisella finanssialalla tämmöinen ilahduttava poikkeus. Hän ei ole kavahtanut niin kuin omaksua kaikkia uusia kanavia ja medioita. Hän on löytänyt oman tapansa olla niissä ja musta se hänen niin kuin läsnäolonsa ja aktiivisuutensa on kyllä aika poikkeuksellista siinä verrokkiryhmässä, missä hän toimii. Minusta viestintä on tällaisessa asemassa olevan ihmisen aivan niitä keskeisempiä vastuualueita. Me mielellään tehdään muistelmateoksia ja katsotaan taaksepäin, kun meidän pitäisi olla katsomassa eteenpäin tulevaisuuteen ja sitä kautta niin, luomassa parempaa kuvaa suomalaisille siitä, mihin maailma on menossa. Mahdollisuusviestintä on iso osa minun työtä. Mä huomaan, että mä seuraan perinteistä mediaa ja kaikkia medioita oikeastaan juuri siitä näkökulmasta, että voisinko tuoda lisäarvoa itse siihen, osallistua keskusteluun, jota mahdollisuutta ei ole aikaisemmin itse asiassa ollut. Tämähän meidän yritysjohtajien pitäisi ymmärtää. Mä uskon, että me tarvittaisiin enemmän esimerkkejä. Sellaisia johtajia, jotka osaa puhua myös omista arvoistaan, kokemuksistaan, siitä mihin he uskovat, mitä he pitää tärkeinä. Kun esimerkkejä on enemmän, niin mä luulen, että sit se pato alkaa murtua.